Tänne vaan sitten. Niin, Janne isä tänne näin. Uudestaan! No niin, ja sitten tulee Adventure-sarjan suon tulokset. Voittajana on Mix, eli MIKS, pistemäärällä 44. Kakkonen, Team Death. Älä jähmätä, kun se on videokamera. Pistemäärällä 41. Kolmantena Patria, pistemäärällä 39. Oliks nää taas niitä, et ei näytä isälle? Sarjan pisteet. On solmittu nää Ai se ollutkaan tää. Eikö sinun pitää olla se? Meidän puoli on puolue. Vai miten se heiluu? Mä oon tää cheerleader! No nyt kun se kaikki on tavattu onnellisesti, eli lapsi on löytänyt vanhempansa ja vanhemmat on löytänyt lapsensa ja näin on kaikki hienosti käynyt. No niin, pannaan sitten Ihan kuten pojat vaihos. pöydillä tanssia. Saat sen vielä, sinun on! Ja noi vaan tuolla hengailee, maalailee toisiaan.